Kuuluuko? No niin, nyt vielä viimeiset tulee sieltä perältä etsimään omaa paikkaansa ja sitten aloitellaan. Eli rauhan tervehdys kaikille ja tervetuloa kauden ensimmäiseen nuorten järjestämään Jumalan palvelukseen. Eiköhän se ole jo aplodien paikka. Ja jos en ole kaikille vielä tuttu, niin itse olen Jenni Mutila tosiaan ja mun viikot täyttää ruoanlaitto majakalla tiistaista torstaihin sekä lapsi- ja nuorisotyö täällä Turistikirkon lasten sekä nuorten parissa. Ihan ensimmäiseksi mä haluaisin kysyä, että onko täällä ensikertalaisia? On muutamia, mahtavaa! Ja nyt voidaankin vielä tehdä semmoinen pikkujumppa ja nousta ylös ja etenkin näitä ensikertalaisia niin tervehtiä ja toivottaa heidät tervetulleeksi. Eli vieruskavereita morjastakaa ja toivottakaa rauhaa, eiköhän se niin ole se perinteinen tapa. Jes, mahtavaa. Nyt on rauhat toivotettu ja voidaan sitten rauhakseltaan tässä nauttia, että mitä tämä tilaisuus tuo mukanaan. Ensin mä kertoisin muutamia infoja ja totta kai käytän tilaisuuden hyväksi, koska olen itse täällä, niin mainostan meidän lounasta. Eli tiistai, keskiviikko ja torstai majakalla lounasta 11.30–14. Tervetuloa yksin tai yhdessä. Hinta on edullinen, sen voi tulla ottaa selvää sitten paikan päältä, mutta voin kertoa, että lounas on tähän asti sisältänyt aina tuoreen leivän sekä leivonnaiset. Ja ilokseni olen saanut kehuja, joten tulkaa toteamaan se paikan päälle ja tuokaa kaverit myös mukananne. Ja lapsi- ja nuorisotyöstä sen verran, että maanantaisin on ala-asteikäisille Kids Action-kerho majakalla kello 17 eteenpäin. Keskiviikkoisin perhekerho Lakantteran puistossa kello 17 eteenpäin. Ja perjantaisin nuorten ilta yläasteikäisillä kello 19 eteenpäin. Ja sen lisäksi täällä sunnuntai-tilaisuuksien aikana, paitsi tänään on poikkeus, niin on Tenava-kirkko tuossa viereisen ravintolan yläkerrassa, jossa vietetään sitten pyhäkoulua yhdessä. Ja lisäksi kaikki ne muut tutut tilaisuudet, ehkä teille tutummat, niin löytyy sitten nettisivuilta sekä sosiaalisesta mediasta. Ja kannustaankin teitä, jos ette vielä seuraa Instassa tai Facebookissa Turistikirkkoa tai Kostan Varttuvia, niin ottakaa se viimeistään tänään asiaksenne. Se on hyvä tapa saada tietää, mitä viikolla on tapahtumassa, sekä sitä kautta olla levittämässä tietoa myös muille, että täällä on kaiken näköistä pitkin viikkoa. Se mitä tänään on luvassa, niin ehkä näitte jo näitä keltapaitaisia täällä edessä, niin kippiikuoro. Sitten meillä on nuorten bändi, josta voitte sitten itse miettiä, että onko he nuoria vai ei. Lisäksi on Joelin puhe sekä joulun lapsikeräyksestä tulee loppuun pieni mainostus ja saatte kuulla siitä lisää. Ja tänään on myös kauden ensimmäinen, en tiedä milloin viimeksi on ollut, mutta kahvitus myös tämän tilaisuuden jälkeen. Eli ilman pullia ei saa lähteä kotiin tai muuta, että pitää saada suut makeaksi ennen kuin lähtee. Aletaan aloitteleen, mutta rukoillaan vielä ensin tämän meidän tilaisuuden puolesta. Ja siunataan nämä lapset, ketä tulee laulaan tähän. Rohkeat, ihanat lapset, jotka tulee laulaa meille hetken päästä. Isä, kiitos tästä tilaisuudesta, jonka sä oot meille tänne luonut. Ja Isä, kiitos siitä, että sä oot koskettanut just jokaista meistä saapuun tänään paikalle. Isä, mä rukoilen etenkin näiden lasten puolesta, jotka on tänään niin rohkeita, että he tulee tänne eteen laulaa meille ja kertoo meille Jeesuksesta sekä on saanut mukaansa muita lapsia
Isä, sun nimees korottamaan. Isä, rukoillaan näiden lasten puolesta. Ja että heillä olisi ihana tilaisuus tälle ja ihana arki myös tämän jälkeen sekä muut tilaisuudet, Isä, että he voisivat löytää niihin. Mutta Isä, tänään mä rukoilen tämän tilaisuuden puolesta ja että kaikki menee tänään hyvin ja tekniikka pelaa ja saadaan kuulla Isä sun sanaa ja ehkä lopuksi myös pulla voi maistua. Isä, kiitos siitä, että sä oot meidän kanssa tänäänkin, tänä pyhänä, mutta myös tulevalla viikolla. Aamen. diaesitys. Mä kerron muutaman sanan Jippiistä. Sieltä. Jippi on ihme ja se on tuossa vuosituhannen vaihteessa lähtenyt liikenteeseen ideasta. 9-vuotias Elina kysyi, että miksei lapset voisi tehdä lähetystyötä. Ja tänä päivänä kyllä voi. Ja, siitä ideasta lähti Jippi liikenteeseen. Laita vaan seuraava dia. Ja alussa lapsilaulajia oli vain 3. Siellä oli 6-vuotias Hanna, 8-vuotias Miika ja 11-vuotias Satu. Ja heidän laulut innoitti sitten muita lapsia. Ja tänään niitä kuoroja on yli 100 paikkakunnalla Suomessa sekä ympäri maailmaa. Ja niitä on käännetty, niitä lauluja,
yli 100 kielelle. Laita seuraava dia. Seuraava. Edellinen. Tuolla meidän nuori Asser opettelee käyttää, mikä on hienoa, että saadaan nuoria töihin. Noin. Ja se jippi-laulujen kääntämistyö on yllättänyt laulujen tekijätkin, koska niitä tosiaan on käännetty yli 119 kielelle. Ja ne aina paikallisten kanssa äänitetään siellä ihan levyiksikin eri maissa. Jippi-kuoroja on syntynyt Viroon, Latviaan, Liettuaan, Venäjälle, Albaniaan, Armeniaan, Georgiaan, Nepaliaan, Brasiliaan, Madagaskarille, Intiaan, Laosiin ja tänne Espanjaan. Espanjassa on myös tuolla Torreviejassa on espanjankielinen jippi-kuoro ja on tehty äänityslevy myös espanjan kielellä. Ja mekin täällä pystytään monella kielellä, kun Fuengirola on kansainvälinen alue, niin pystytään monella kielellä laulamaan. Nyt me ollaan suomeksi ja espanjaksi laulettu. Mutta se olisi mahdollista esimerkiksi eestiksi. Nyt Rebekka, tuutko käymään tässä? Mä kysyisinkin tälle johdatelle, missä sä oot käynyt lähetysmatkalla Jippiin kanssa? Joo, mä kävin siis kakkosluokalla oliko se, niin Virossa lähetysmatkalla. Mä en tuntenut sieltä vielä ketään, eikä mulla ollut siellä ketään kaveria, kun mun kuoro ei tullut sinne. Niin sit mä siellä tutustuin ja siellä laulettiin eestinkielisiä lauluja. Oliko se vaikeaa oppia niin eestin kielellä? Eestin kieli on vähän samantapaista kuin suomen kieli. Esimerkiksi tervetuloa on tere tulemast. Ja ei se ole niin vaikeaa, mutta kyllä siinä hetki menee ja turhautumisia tulee. Miten on lähtenyt espanjan kieli? No ihan hyvin se tässä on lähtenyt. Niin, on enemmän aikaa. Kiitos. Mutta siis, Jippillä on yli 150 laulua, yli 100 kuoroa, yli 100 kieltä. Aikamoinen saavutus ja se lähti niin pienestä liikenteeseen. Siitä itsekin olen rohkaistunut, kun Fuengirolassa ollaan niin kuin muuttolintuja, että ihmiset tulee ja menee ja tilanteet vaihtuu, niin se on meidän Jippiin kohdallakin. Me aloitetaan aina siitä pienestä, niin kuin viime vuonnakin aloitettiin, meitä oli muutama, mutta silti me pidettiin iso konsertti loppujen lopuksi. Ja tänä syksynä, kun meillä alkoi Jippi-treenit, niin siellä oli vaan minä ja sitten sinne tuli Desiree ja Desireen äiti. Ihmeteltiin hetki, ei tullut muita, mutta me vedettiin se ihan täysillä sekkiharjoitus. Laulettiin kaikki lempilaulut ja ensi kerralla meitä oli muutama lisää ja tänään meitä on tämän verran. Kaikki ei päässyt edes paikalle. Ja se kyllä rohkaisee. Ja Jumala muistutti, että kaikki Jippi lähtee pienestä, mutta se ei ole pientä ja se on Jumalalle ensiarvoisen tärkeää. Lastentyö ja lasten kautta tuleva evankeliumi. Se on niin raikasta, mutkatonta ja se on ilosanomaa. Hyvä. Näitä dioja ei vielä. Kiitos. Nyt me esitetään teille espanjaksi rauhanruhtinas Príncipe de Paz.
Kiitos tästä ilontäyteisestä hetkestä, Jippii kuoro. Ja tervetuloa uudestaankin tänne esiintymään. Mä haluaisin teille kertoa vähän kuulumisia lapsi- ja nuorisotyöstä. Meillä tosiaan, niin kuin mä aiemmin mainitsin, niin on maanantaisin Kids Action-kerho kello 17-19 Majakalla. Niin siellä käy noin 10 lasta tällä hetkellä joka maanantai, ja siellä sitten on sekä raamatun opetusta, askartelua, pelailua ja kisailua sekä mukavaa yhdessäoloa. Ja se 2-tuntinen, mikä me maanantaisin vietetään, niin se menee aina todella nopeasti. Sen lisäksi meillä oli eilen Kids Action ikäisille, eli näille ala-asteikäisille, niin leiri tuolla Manosa-Biertaksella. Meillä oli 6 tunnin päiväleiri, joka me saatiin viettää 11 lapsen kanssa sekä hienon ja palvelualttiin staffin kanssa. Leirin teema oli Aurinkorannikon supersankarit, ja päivän päätteeksi todettiin, että kaikki meni hyvin, ja me opittiin se, että Jumala on meidän ja kaikkien raamatun henkilöiden supervoima. Ja ollaan kiitollisia siitä, että leiri meni turvallisesti ja ainakin lapsista välittyi ilo ja ehkä pienoinen väsymys myös päivän päätteeksi. Perhekerho keskiviikkoisin, joka järjestetään siellä Lakantteran puistossa aina kun sää suosii, niin siellä on noin 10 perheestä ylöspäin ollut nyt perheitä osallistumassa. Sekä suomalaisia että espanjalaiset perheet ovat sinne löytäneet. Se on sellaista matalan kynnyksen toimintaa tutustua muihin perheisiin ja ehkä sitten löytää myös yhteys muihin turistikirkon ja Costa Varttuvien järjestämiin lasten sekä nuorten tilaisuuksiin sekä kerhoihin. Perjantaisin meillä on Crew-ilta, joka on yläasteikäisille. Se on kello 19 alkaen sinne 2 asti vietetään nuorten kanssa aikaa. Ja tilaisuudessa aina on pelailua, leikkiä, yhdessäoloa, raamatun opetusta, joko todistusmuodossa tai muilla tavoin, sekä kisaillaan yhdessä ja tietysti iltapala lisäksi. Nuoria on ollut perjantaisin paikalla noin 20 henkilöä tai enemmän. Se on pyörinyt about sinne 20 ja on ollut mahtavaa huomata, että ne nuoret on pysynyt aika lailla samoina joka perjantai, eli tulee paikalle ja viihtyy meidän kanssa ja tuo myös uusia kavereita mukana. Ja haluan muistuttaa, eli nämä nuoret, ketä on perjantaisin paikalla, niin suurin osa heistä ei ole uskovaisia. Eli se on ihmeellistä, että he silti haluavat ja he kokee jotain, että he haluavat tulla joka perjantai kuulemaan Jumalan sanan. Ja viime viikolla meillä oli vähän rauhallisempi perjantai-ilta silleen, että henkilömäärä ja osallistujamäärä oli pienempi, mutta saatiin olla silti todistamassa yhtä uskoon tullutta nuorta. Hän oli tullut Malakasta asti ensimmäistä kertaa ja selkeästi oli joku johdatus ja Jumala koskettanut häntä, koska hän tuli perjantaina paikalle ja antoi elämänsä Jeesukselle. Se ei katso aikaa tai paikkaa tai sitä, että kuinka paljon on ihmisiä ympärillä tai onko hienoa musiikkia tai olosuhteet, onko ne juhlalliset vai ei, mutta silloin kun Jumala kutsuu, niin silloin on aika, tämänkin nuoren oli aika tulla Isän luo. Tenava-kirkko on täällä sunnuntaisin, niin kuin mainitsin, aina Jumalan palveluksen yhteydessä, ja se järjestetään tuossa ravintolan yläkerrassa. Tenava-kirkko on myös niille perheille, jotka ei osallistu tähän Jumalan palvelustilaisuuteen, vaan haluaa tuoda lapsensa seurakunnan tilaisuuteen lapsille suunnattuun hetkeen. Ja sinne me rukoillaan ja toivotaankin lisää lapsia osallistumaan, jotta saadaan oikein kunnolla Tenava-kirkko käyntiin ja saadaan vakiinnutettua, että se porukka pysyy siellä ja saadaan hyvää yhteishenkeä rakennettua. Meidän rukouksessa onkin, että maanantaisin sekä sunnuntaisin voisi löytyä lisää lapsia kerhoihin, että uusia lapsia voisi saapua paikalle ja oppia tuntemaan Jeesusta sekä
voisi viettää aikaa niin, että on turvallinen ja hyvä ympäristö olla. Mutta me rukoillaan myös, että niissä kerhoissa, kun lasten kanssa toimitaan, niin pysyisi järjestys ja rauhallisuus sekä, että meillä ohjaajilla kärsivällisyys ja luovuus. Kry-illoissa me rukoillaan, että nuoret, ketä käy niissä illoissa, vois saada jotain pysyvää mukaansa. Ja että me voitaisiin luoda se turvallinen ympäristö sekä osoittaa Jumalan iloa ja rakkautta. Ja että me voitaisiin jakaa heille jotain, mikä olisi pysyvää myös niin kuin vielä vuosien kuluttua. Ja me rukoillaan niiden puolesta ja toivotaan, että rukoilette myös niiden puolesta, ketkä ei löydä paikkaansa seurakuntaan. Etenkin ne nuoret, jotka kokee olonsa ulkopuoliseksi tai yksinäiseksi. Meille on tullut ilmi, että on nuoria ja lapsia, jotka ei oikeasti viihdy täällä. He kaipaavat Suomeen ja he kokee yksinäisyyttä. Rukoillaan erityisesti näiden lasten ja nuorten puolesta. Ja kannetaan muutenkin lapsia ja nuoria rukouksiin. Niin kuin Joel mainitsikin eräässä ulkomaalaisille seurakunnille tässä tilassa järjestetyssä kokouksessa, että se lapsiin ja nuoriin vaikuttaminen alkaa nyt. Tartutaan toimeen ennen kuin se juna menee ohitse, koska kohta ne lapset on jo nuoria ja nuoret aikuisia. Seuraavan kolehtibiisin ajan sä voit antaa rahalahjan Tuhristikirkolle, joka on osaltansa mahdollistamassa tätä lapsi- ja nuorisotyötä. Lahjoittaa voit joko käteisellä tai mobile-payllä. Mä en tajunnutkaan, että me ollaan nyt tää nuorisokuoro. Mutta me, joilla on jo nuoruus mennyt, niin meillä on vielä lapsuus jäljellä. Monessakin mielessä, nimittäin Jumalan lapseus ja ennen kaikkea ollaan Jumalan lapsia. Kiitos todella paljon Silja hienosta työstä ja kiitos lapset, laulatte todella kauniisti ja myöskin täällä nuorisotyöntekijä pariskunta siunaa teitä Jeesuksen nimessä. Ja nyt me lauletaan yhdessä Jumala hyvä on. Yhdytään kaikki tähän ihanaan lauluun. Ihan kaikkiseen pysyy armosi, pysyy armosi. Ihan kaikisesta, ihan kaikiseen, ihan kaikisesta, ihan kaikiseen pysyy armosi, pysyy armosi. Ja ihan kaikisesta, ihan kaikiseen, ihan kaikisesta, ihan kaikiseen pysyy armosi, pysyy armosi. Ja kaikisesta, ja kaikiseen, kaikisesta, ja kaikiseen.
minä on Herra. Amen. Rauhaa ja sinuausta. Rukoilemme. Okei. Yes. Rauhaa, hyvää huomenta ja sinuausta. Kiitos Herra. Joelin elämästä pyydämme sinua voittelemaan hänen elämänsä. Kosketa ihmisten sydämiä, paranna sairaat ja muuta heidän käälensä. Haluamme juhlia ja ylistää nimeäsi. Rakas Jeesus, sinä sanoit, taivas ja maa kasvavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Ja tänään tarvitsemme, että sanasi puhdistaa elämämme kaikesta suunnista. Rukoilemme Isän, Pojan ja Pyhän Hengen voimallisessa nimessä. Amen. Amen. Hyvää päivää kaikille. Mä ajattelin, että mulle ei ehkä sovi, että mä käytän tätä pönttömikkiä, koska musta tuntuu, että mä oon sen verran jotenkin liikkuvainen ihminen. Mä tykkään pitää jalat vapaana ja kädet vapaana ja ehkä te näette mut paremmin, jos mä puhun tähän mikkiin. Mutta tänään mä saan kertoa ja me saadaan yhdessä pohtia, yhdessä kuunnella, mitä Jumala meille puhuu. Mä haluan muistuttaa, että kuka tahansa täällä edessä ikinä puhuukaan, hän on vaan Jumalan välikappale, niin kuin meistä jokainen. Me voidaan milloin vaan kohdata ihmisiä ja toimia Jumalan välikappaleen. Mulla on elämässäni yksi hetki, jolloin mä koin, että mä oon ollut erityisen rohkea. Ja tätä pohjustaa se, että kun mä olin 15, 16, 17, 18, siinä paikkeilla mä rukoilin tosi paljon, että Jumala, anna mulle rohkeutta. Mä haluan olla rohkea. Aina kun joku kysyy, että onko sulla jotain, minkä puolesta voi rukoilla, mä sanoin, että mä haluaisin olla rohkeampi. Ja tää tarina, missä mä olin todella rohkea, itse asiassa liittyy partioleiriin. Osa saattaa tietää tämmöisen Royal Ranger-toiminnan, eli rangerit, missä mä nuorempana olin paljon mukana. Meillä oli leiri, joka kesti noin 5 päivää. Yhtenä iltana me päätettiin kaverin kanssa, että lähdetään vähän tuonne kauemmas leiristä ja ollaan siellä, jutellaan, koska me oltiin vanhempia sillä leirillä, niin me tiedettiin, että meillä on pieni etuoikeus, että voidaan lähteä leirin ulkopuolelle. Ja me mentiin sinne, juteltiin ja yhdessä kohtaa pimeästä metsästä. Se oli järven äärellä, me siis istuttiin järven rannalla ja meidän takaa kuului todella kova kolaus. Me molemmat katsottiin toisiamme. Mitä ihmettä? Eihän täällä metsässä ole ketään muita. Me vähän katsottiin sinne, ei ketään. Sitten se kolaus kuului lähempää. Me sanottiin, että nyt lähdetään. Juostiin takaisin leiriin. Sinne oli noin 200 metriä metsäpolkua pimeässä kuuvalossa juostiin sinne. Ja kun me päästiin sinne leiriin, siellä oli semmoinen isompi nuotio. Pystyssä ei muita valoja. Tosi semmoinen hämärä ja pimeä tunnelma. Yhtäkkiä siellä oli puuvarasto, jossa ovi kolisi. Ihan kuin joku työntäisi sitä tai kova myrsky heiluttaisi tätä ovea. Mä olin todella päättäväinen siinä hetkessä. Mä halusin tietää, mitä siellä on. Siinä oli muutamia tyttöleiriläisiä ja joku ryhmyrikin ja ne oli oikeasti kauhistuneita siinä, että miten puuvaraston ovi yhtäkkiä voi kolista. Miten se voi heilua edestakaisin. Ja ne kirkku, osa lähti kauemmas. Mutta mä sanoin Jumalalle, että Jumala, auta mua.
Mä kävelin kohti puuvaraston ovea, ajattelin siellä matkalla, että ei hyvänen aika, että joo, älä pistä itseäsi tämmöiseen tilanteeseen, sieltä voi tulla mitä vaan. Mulla kävi mielessä, että onko tämä joku hengellinen asia, voiko siellä olla jotain semmoista, mitä mä en oikeasti ole valmis näkemään. Voiko siellä olla joku, joka aiheutti sen kolahduksen aikaisemmin siellä metsässä? Mitä siellä voi olla? Saavuin siihen ovelle. Mä yritin avata sitä ovea. Se ei aukea. Se kolisee siinä edessä. Semmoinen iso tuplaovi, joka vähän niiaa. Ikään kuin joku haluaisi pois sieltä. Mä pohdin, puhalsin ja sanoin vielä kerran, että Jumala auta mua. Mä astuin askeleen taaksepäin, potkasin täysiä siihen oveen ja taskulampulla kun mä osoitin, niin siellä pieni poika makas maassa. Mä otin äkkiä hänet syliin, kysyin mikä sun nimi on ja mitä sä teet täällä. Se ei osannut vastata mitään. Se oli ollut pimeässä, pilkkopimeässä puuvarastossa ja halusi sieltä ulos. Seuraavana päivänä kävi ilmi, että se oli unissaan kävellyt sinne. Ja voitte kuvitella, että unissaan kävelee vieraassa paikassa, aivan vieraaseen niin kuin pimeeseen tilaan, mistä ei tiedä miten pääsee pois. Kosket kaikkialle, niin tikkuja tuli sormiin. Hän oli mennyt sinne ja jotenkin saanut lukittua itsensä sinne. Ja sen takia se ovi kolisi. Ja tämä jotenkin osoitti mulle sen, että Jumalan kanssa, kun me toimitaan, Jumalalta, kun me pyydetään apua, auta mua tässä tilanteessa. Me jopa uskalletaan tehdä todella, voiko sanoa, rohkeita ja ehkä jopa vastenmielisiä tekoja meille itsellemme. Sillä tavalla, että me ei tiedetä, mihin me oikeasti pystymme. Mutta kun Jumala on meidän kanssa, me pystytään aika ihmeellisiinkin tekoihin. Ja tänään meidän aiheena on kukas muukaan Raamatusta kuin Gideon. Ja Gideon on tunnettu siitä, kuinka arka ja peloissaan hän oli. Gideon oli niin arka ja peloissaan, että kun midianilaiset, jotka oli viholliskansa, oli niin kuin hallinnut Israelia useamman vuoden ja ryöstänyt niiden peltoja ja taloja, että israelilaiset oli joutunut lähteä luoliin pakoon. Niin Gideonilla oli Raamatun mukaan vielä siinä kohtaa oma talo, jossa hän pui viljaa viiniuurnassa. Ja viiniuurna ei ole todellakaan paikka puida viljaa. Viiniuurna on aika pieni, mihin mahtuu noin 2 aikuista miestä vierekkäin, jossa poljetaan viinirypäleistä viiniä, joka sitten valuu vähän pienempään semmoiseen altaaseen alapuolella. Ja Gideon oli niin peloissaan, koska tämä viiniuurna todennäköisesti oli jossain hiukan syrjemmällä. Jos midianilaiset tulis, hän pääsisi äkkiä pakoon, ehkä saisi otettua muutaman oljenkorren tai tämmöisen viljankorren siitä mukaan ja pystyisi sitten niitä käyttämään ruokana. Hän oli siis todella peloissaan. Kerrotaan myös, että Gideon oli suhteellisen varakas. Myöhemmin tulee Raamatusta ilmi, että hänellä oli 10 palvelijaa, jotka hän otti mukaan suorittamaan yhtä tehtävää. Ja tämä Gideonin tarina, nyt ennen kuin unohdan, löytyy Tuomarien kirjasta 6. luvusta aina 8. lukuun, tai 9. lukuun asti, eli 8. luku on vielä Gideonia. Tapahtui Gideonin ollessa puimassa viljaa tästä viiniuurnasta, että enkeli, Herran enkeli, istahti puun alle. Eikö kuulosta aika hassulta? Enkeli tulee taivaasta, hän olisi voinut heti ilmestyä Gideonille suuressa valossa, vähän niin kuin paimenille, tuhansia enkeleitä laulamassa, mutta ei. Päätti istua tammen alle vähän lepäämään. Ja mä ajattelen, että koska Herran enkeli, niin kuin tässä Raamatussa sanotaan, istuu odottamaan Gideonia. Se kertoo siitä, että meillä on todella kärsivällinen Jumala, joka odottaa sitä, että me ollaan valmiita
ja saadaan tietyt tehtävät tehtyä päivässä ja Jumala antaa meille oikeaan aikaan sen sanoman. Tää löytyy, kun enkeli istuu puun alle, niin 6. luku 11-22 jae, jos haluatte katsoa Raamatusta. Gideon sitten meni enkelin luo ja ei uskonut, että tämä oli Herran enkeli. Kaikin tavoin Gideon yritti tästä tilanteesta, kun joku vierasmies puhuu, että susta tulee pelastava ihminen Israelille ja susta tulee vapauttaja, joka vapauttaa teidät midianilaisten käsistä. Kaikin tavoin Gideon yritti luikerrella pois siitä tilanteesta. En kai mä ole tarpeeksi hyvä siihen. Ja ehkä takana oli pelko. Kun Gideon meni valmistaan uhria enkelille, niin kuin he oli Raamatussa sopinut yhdessä, että tekevät, niin Herra jäi taas odottaa puun alle. Kärsivällinen ja odottava Jumala, niin kuin meillä on. Gideon uhrasi ja sen jälkeen, kun enkeli oli hävinnyt uhrauksen jälkeen, niin Gideon tajusi, että hetkonen, tämähän oli Jumala. Jumala puhui mulle. Mä näin Jumalan kasvoista kasvoihin. Ja juutalaisuudessa oli siihen aikaan uskomus, että jos Jumalan kanssa on tällä lailla kasvotusten vuorovaikutuksessa, niin se merkitsee kuolemaa. Jotenka taas Gideon pelkäsi. Gideon pelkäsi, että hän kuolee. Jumala kuitenkin ennen katoamistaan antoi tehtävän Gideonille, että tuhoo kaikki epäjumalan alttarit, tämä isänsä epäjumalan alttari ja kaada se Asera-paalu. Eli epäjumalan tämmöinen paalu, mitä käytiin palvomassa. Gideon ei uskaltanut tehdä sitä heti, vaan hän odotti yötä, ettei vaan kukaan näkisi. Ja tässä kohtaa sanotaan, että Gideonilla oli palvelijoita, joista hän valitsi 10. Ja näiden 10 palvelijan kanssa hän kävi kaatamassa ja tuhoamassa epäjumalan alttarin. Hän ei uskaltanut tehdä sitä yksin. Eikä päivällä, vaan yöllä ja yhdessä muiden kanssa. Saattoi jopa katsoa vähän sivusta, sanoa, että kaatakaa toi ja tuhotkaa se alttari. Mennään hiukan eteenpäin Gideonin tässä tarinassa. 6. luku, 36. jae. Gideon oli hyväksynyt sen, että okei, hänestä tulee nyt Israelin pelastava sotasankari ja Jumala on hänen kanssaan. Kun Gideon ja koko sotajoukko läheni midianilaisia, näki, että he on leiriytynyt tuolla, niin Gideon pyysi Jumalalta, että Jumala, todista, että sä oot mun kanssa. Ja mä jätän nyt tähän villoja maahan. Ja Gideon pyysi, että jätä nämä villat kuiviksi. Mä tarkistan, että se on nimenomaan näin päin. Okei, eli toistepäin. Eli Gideon pyysi, että kastele pelkästään nämä villat ja jätä kaikki muu kuivaksi. Yön yli levättyään Gideon heräsi ja huomasi, että villat on märkiä, kaikki muu on kuivaa. Jes, Jumala on mun kanssa. Mutta sitten pelko hiipi takaraivoon. Ja Gideon sanoi Jumalalle, että hei, tehdään tää vielä kerran. Tehdään toistepäin. Että jätä villat kuivaksi ja kaikki muu saa olla märkää. Jumala sanoi, että no, tehdään näin. Yö meni ja näin tapahtui. Kaikki muu oli kosteudessa ja villat oli kuivia yön jälkeen. Gideon sai tästä varmuuden, että okei, Jumala on nyt todellakin mun kanssa. Tämän villa-ihmeen jälkeen tulee Gideonin varmasti tunnetuin hetki ja Gideonin sotilaiden ja tämän, miksi sitä sanotaan, armeijan tunnetuin hetki. Kun Jumala päättää sanoa Gideonille, että nyt sä valmistaudut sotaan, mutta katoppa sun armeijaa. Se on liian iso. Sulla on 32 000 sotilasta ja se on aivan liian iso. Mä otin vertailukohteeksi
muita Raamatun armeijoita. Että me ymmärrettäisiin, kuinka iso tämä 32 000 armeija on. 4. Mooseksen kirjassa kerrotaan, kuinka israelilaisten miesten luku, jotka oli sopivia sotaan, 20 vuotta ja sitä vanhempia, kuinka heidän lukumäärä oli 603 550 henkilöä. Toisessa Samuelin kirjassa kerrotaan, kuinka Daavidin laskemien sotakelpoisten miesten määrä Israelissa oli 800 000 ja Juudeassa vielä 500 000 päällä. Toinen aikakirja kertoo meille, kuinka Juudan kuningas Jehosafatilla oli valtava armeija, joka koostui eri heimoista ja joukoista. Yhteensä 1 160 000 sotilasta. Sekä Assyrian armeija, jonka pelkästään enkeli surmasi toisessa kuningasten kirjassa, oli 185 000. Jotenka tässä Gideonin kohdalla nyt me varmasti kaikki huomataan, kuinka valtava se 32 000 armeija on, kuinka sillä voi voittaa kenet tahansa, koska Raamatussa se on yksi kaikista pienimmistä armeijoista, mitä mainitaan. Kuitenkin Jumala päätti, että teitä on liikaa. Teistä pitää karsia ihmisiä, että te vois omahyväisyydessänne kehuskella, että me saatiin tämä aikaan se voitto, vaan kaikki kunnia piti antaa Jumalalle. Gideon sanoi, te, jotka pelkäätte, voitte nyt lähteä kotiin, jos siltä tuntuu. Ja itse asiassa tämä kehotus, mitä moni kauhean usein ei Raamatussa kuulla, löytyy 5. Mooseksen kirjasta ja 20. luvusta 8. jae. Voitte käydä katsomassa, jos ette usko. Se on laki, joka oli kaikille israelilaisille annettu. Lisäksi johtomiesten tulee sanoa kansalle, kuka tahansa, joka pelkää ja on arka, saa palata kotiinsa, etteivät hänen veljensäkin menettäisi rohkeutta niin kuin hän. Mä en muista, mutta uskallan väittää, että kovin moni, Gideon saattaa jopa olla ainoa Raamatussa, joka tottelee tätä lakia Jumalan antamien ohjeiden mukaan. Mutta Jumala tosin kyllä muistutti Gideoniakin tässä kohtaa. Gideonin luonteesta päätellen, mitä me nyt ollaan opittu häntä tunteen tässä kohtaa, mä uskon, että tässä kohtaa, kun Gideon näki noin 10 000 sotilaiden lähtevän, jos muistan oikein, niin 12 000 lähti siinä, 22 000 lähti siinä kohtaa pois, niin Gideon varmasti pelkäsi myös itse. Miten ihmeessä me voitetaan tämä 1/3 armeijasta, mitä on muutenkin jo niin vähän. Kyllä mäkin haluaisin lähteä pois. Gideon ajatteli, mua pelottaa. Mua on pelottanut koko ajan tähän asti ja pelottaa nytkin, varsinkin kun meidän armeija jakautuu 3 osaan, tai siis 1/3 jää paikalle. Mutta se, mikä Gideonista on myös opittu, on se, että hän toimi pelosta huolimatta. Seuraavaksi 7. luvussa 6. jae. Tulee hetki, jolloin Jumala sanoo, että vieläkin on liikaa ihmisiä. Se ei riitä, että 1/3 vaan jäi jäljelle, vaan vieläkin pitää karsia. Ja Jumala antaa erikoiset ohjeet. Menkää juomaan jokainen vettä purosta tai joesta, mikä ikinä se olikaan. Ja ne, jotka latki sitä vettä kuin koirat, eli otti käsillä näin ja tästä käsistä joi vettä, he sai jäädä armeijaan. Mutta kaikki loput, jotka kumartu polvilleen asti ja suulla ryystäen joi vettä, joutui pois. Tästä on monia teorioita, minkä takia vaan he, jotka latki tällainen kyykistyen vettä, sai jäädä. Ja mun mielestä paras vaihtoehto siihen on se, ja teoria on se, että nämä 300 sotilasta, jotka otti käsiin
ja latki käsistään sitä vettä, kuin koirat, Raamattu puhuu näin. He oli koko ajan valppaana. He ei laskenut päätänsä ja kääntänyt selkäänsä mahdolliselle viholliselle, mahdolliselle yllätyshyökkäykselle, vaan koska he oli koko ajan jalkeilla ja latki tästä, he pystyivät näkemään, jos edestäpäin tulee vihollisia. Ja samalla tavalla Jumalan soturien tulee koko ajan olla valmiita vihollisen mahdolliselle hyökkäykselle. Koska Jumalan vihollinen, yllätyshyökkäysten mestari, voi hyökätä milloin vain. Siksi Raamatussa puhutaan ensimmäisestä Pietarin kirjassa, että olkaa raittiita, valvokaa. Teidän vastustajanne paholainen kulkee ympäri kuin ärjyvä leijona, etsien kenet voisi niellä. Vastustakaa häntä uskossa lujina. Tehän tiedätte, että samat kärsimykset täytyy veljennekin kestää maailmassa. Kaiken armon Jumala on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa Jeesuksessa. Vähän aikaa kärsitte työnne, hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Jumalan soturien tulee olla valmiina koko ajan. Tämän takia valittiin vaan nämä 300 soturia käymään sotaa midianilaisten kanssa. Ja se, kuinka Raamatussa puhutaan, kuinka Jumala valitsee nämä 300 sotilasta, löytyy 7. luvusta ja 4. jakeesta. Siellä on yksi sana, joka pisti mun silmään. Tämä jae menee näin. Herra sanoi Gideonille, väkiä on vieläkin liian paljon. Vie heidät alas veden ääreen, niin minä valikoin heistä sinulle osan siellä. Minä valikoin. Minä valikoin heistä osan siellä. Näin sanoo Raamattu kansalle. Valikoin. 3.3.3.8 sanoo tutkin. Minä tutkin heistä osan siellä. 9.2 käännös sanoo, minä erottelen heistä osan siellä. Mutta hebrean kieltä kun tutkitaan, niin tämä sana valikoin, tutkin, erottelen itse asiassa on testaan tai puhdistan. Ja tutkittuani tätä sanaa hiukan enemmän, niin tätä käytetään testaan tai puhdistan erityisesti metallin valmistuksessa. Käytetään, kun rautaa poltetaan tulessa. Käytetään samaa sanaa, jota Jumala käytti näiden sotilaiden kohdalla tässä Purolla joella. Testaan tai puhdistaa. Kun me laitetaan rauta tuleen, rauta kovettuu, rauta puhdistuu. Se tuli lujittaa sen raudan. Ja raudan polttaminen on välttämätöntä esimerkiksi miakan valmistamisessa. Samalla rauta, vaikka miekka, saa sen oman muodon tässä testaamisessa, tässä puhdistamisessa. Eli Jumala valitsi sopivat sotilaat testaamalla heitä ja puhdistamalla heidät tässä hetkessä. Jumala testasi nämä sotilaat valikoidakseen juuri ne oikeat sotilaat siihen tehtävään, jotta Gideon pystyy heitä siinä käyttämään. Samalla kun puhutaan miakasta, mikä yhdistyy todella paljon tässä raudan puhdistamisessa ja testaamisessa, siinä kovettamisprosessissa, niin miakkahan on voiman symboli. Jumala siis valmisti tässä prosessissa Gideonille sopivan miekan, jolla hän voittaisi midianilaiset. Ja jotta mä pystyn
todistan, että tämä mun teoria pitää paikkansa, on se, kun me kelataan hiukan eteenpäin Raamattua, luku 7 ja 20. Vallottaessaan Gideon ja hänen joukkonsa Midianin leiriä, he huutaa Herran ja Gideonin miekka. Jumala ei halunnut antaa Gideonille ja sotilaille pienintäkään mahdollisuutta siitä, että he olisivat jotenkin pystynyt kerskumaan omahyväisyydellään. Niin sanotusti, ettei oma kehu haise. Vaikka 32 000 oli jo pieni armeija, niin 300 oli naurettavan pieni. Gideonin voitto oli 300 sotilaan kanssa inhimillisesti mahdotonta. Tämä opettaa meitä ja opetti Gideonia, että Jumalaan on nojauduttava, ei itseensä eikä omiin saavutuksiin. Kun Gideon hyökkäsi Midianin leiriin, Gideonin sotilaita oli tämä 300. Ja Tuomarien kirja 8 ja 10, kun selatte hiukan eteenpäin, sieltä löytyy laskut, että midianilaisia oli 135 000. Jokaista Gideonin sotilasta kohtaan oli siis 450 vihollista. Ei kovin edullinen paikka lähteä sotimaan, jos sä olisit sotilas ja sulle sanottaisiin, okei, sua vastaan tulee vaan 450 taitavaa miekkamiestä, ole hyvä ja suori. Kuitenkin Jumala puhui Gideonille, että tämä on se tapa, miten me voitetaan. 7. luku, 9. jae. Jumala sanoo Gideonille, mene vihollisen leiriin, sillä minä olen antanut sen sinulle. Ja tässä kohtaa mä vähän naurahdin, kun mä kirjoitin tätä puhetta ja luin Raamattua. Jumala oli oppinut erittäin hyvin tunteen jo Gideonin, koska Jumala jatkaa. Mutta jos sinä pelkäät, ota mukaasi palvelija tai puura, riippuu käännöksestä. Ja me kaikki varmaan tässä kohtaa arvataan, miten kävi. Menikö Gideon yksin sinne leiriin ja vakoili niitä, vai ottiko se tämän palvelijansa mukaan? Varmaan sanomattakin selvää, että Gideon ei mennyt yksin sinne leiriin. Nyt mä haluaisin muistuttaa meitä montako kertaa 2 aukeaman aikana, itse asiassa 1 aukeaman aikana, on todettu, että Gideon pelkäsi. Gideon pelkäsi, kun hän pui viljaa. Gideon pelkäsi, että se oli Jumala, kenen kanssa hän jutteli. Gideon pelkäsi tuhotessaan näitä epäjumalan paaluja ja alttareita. Gideon pelkäsi, kun hän kysyi Jumalalta ihmettä villan kanssa. Gideon pelkäsi, kun antoi sotilaille luvan, että lähtekää. Ja Gideon pelkäsi, kun se meni vakoileen leiriä. Pelkäs, mutta toimi silti. Pelkuruus on tosi mukava strategia. Ja rohkeus ei ole pelottomuutta. Rohkeus on toimimista pelosta huolimatta. Eli pelkuruus on mukava strategia, mutta rohkeus on toimimista pelosta huolimatta. Vaikka Gideon oli rohkea, se olisi ollut mahdotonta ilman Jumalan apua. Ja erityisen paljon meidän on huomattava se, että kun Gideon lähti loppujen lopuksi vallottaan Midianin leiriä, jossa oli sotilaita todella paljon, Gideon ei pelännyt siinä kohtaa. Gideonin olisi pitänyt pelätä hyökätä tuhansien sotilaiden joukkoon, vaan 300 ihmisen kanssa. Mutta Gideon ei pelännyt. Hän oli ehkä ymmärtänyt, että nyt Jumala todellakin on mun kanssa. Me voitetaan tämä.
Kun tilanne on inhimillisesti mahdotonta, ainoa vaihtoehto on turvautua Jumalaan. Samalla tavalla, kun mä olin siinä puuvaraston edessä, mä en tänä päivänä, enkä silloin varmaan uskaltaisi enää uudestaan tehdä vastaavaa. Se oli niin pelottava tilanne. Mutta koska mä sanoin Jumalalle, että auta mua, mä sain jotain ihmeellistä Pyhän Hengen voimaa siinä hetkessä. Jotain semmoista, mikä ei tullut musta itsestäni. Ja mä sain auttaa tätä pientä poikaa, joka oli unissaan kävellyt sinne. Jos mä olisin pelännyt, ollut mukavuusvyöhykkeellä, se poika olisi saattanut olla koko yön siellä pimeässä puuvarastossa. Okei, Gideon voittaa midianilaiset sotastrategisesti hyvin ovelalla bluffilla. Gideon huijas, että hänen armeijansa oli paljon itseään suurempi, ja Gideon otti saviruukut mukaan sekä soihdut ja torvet. Gideonin sotilaat, 300 ihmistä, jakautui 3 eri ryhmään. Ne asettautui eri puolille sitä leiriä. Ja kun Gideon sanoi, että tehkää samalla lailla kuin mä, niin sotilaat totteli Gideonia ja he löi saviruukut rikki. Voitte ajatella, minkälainen pamaus kuuluu 300 saviruukun rikkomisesta samaan aikaan, jonka jälkeen he puhaltaa sotatorviin, jotka oli siihen aikaan merkki siitä, että nyt sota alkaa. Samalla jokaisella on soihtu kädessä ja saattoi olla, että he sytyttää leirin liepeillä telttoja palaa, jotta näyttää, että heitä on vielä enemmän kuin 300. Tämän tosi kaoottisen tilanteen keskellä midianilaiset herää, koska he hyökkäsivät tietenkin yöllä. Koska päivällä hyökkääminen on pelottavaa, samalla tavalla kuin epäjumalan alttarien rikkominen on päivällä pelottavaa. He hyökkäsivät yöllä ja midianilaiset herää tähän kaaukseen. He ei näe siellä mitään, ympärillä on paljon vihollisia ja heidän omat miakat kääntyy toisiaan vastaan. He alkaa siis sotiin omiaan vastaan tässä hetkessä. Näin Gideon voittaa midianilaiset Jumalan avulla, ei itsensä avulla. 8. luvussa, jae 22. Sanotaan, kuinka Gideon ei suostu ryhtymään Israelin kuninkaaksi, vaikka kansa todella kovasti pyysi, että Gideon, please, susta tulisi hyvä kuningas. Meidän kuningas. Gideon ei suostunut. Hänessä oli nöyryyttä. Mutta sen sijaan Gideon pyysi, antakaa mulle kultaa. Ihan pieni määrä vaan. Ja laskelmien mukaan Gideon sai tässä kohtaa puhdasta kultaa 22 kiloa. Eli aika paljon omaisuutta, jos ajatellaan. Ja Gideon ei ryhtynyt Israelin kuninkaaksi, ei ryhtynyt hallitsemaan kansaa, vaan sen sijaan valmisti kultaisen kasukan. Jakeessa 27. Todennäköisesti tämä kasukka oli Israelin papiston vaatteiden tapainen tämmöinen kasukka. Ja Raamattu kertoo, kuinka Gideon, hänen perheensä ja kaikki israelilaiset kävivät haureellisesti palvelemassa ja palvomassa tätä kasukkaa, jonka Gideon oli tehnyt. Vaikka Gideon oli kieltäytynyt Israelin hallitsemisesta kuninkaana, hänellä oli varmasti vaikutusvaltaa kansansa pelastajana, tämmöisen kasukan tekijänä, jota koko kansa käy palvomassa. Ja hänen perheensä ja hän itse nautti suosiosta ja eli varmasti hyvin rikkaasti yltäkylläisessä elämässä. Rikkauksineen, kuuluisuudessa ja epäjumalan palvomisessa loppuun asti. Vaikeissa paikoissa jokaisen meistä on helppo turvautua Jumalaan, kun meillä ei ole mitään muuta jäljellä. Meillä ei ole mitään, mitä me oikeastaan voitaisiin menettää
vaan Jumala on ainoa, kehen me voidaan siinä vaiheessa turvautua. Se on viimeinen vaihtoehto ja tämmöinen inhimillisesti tilanteesta selviytyminen on mahdotonta. Esimerkiksi jos me ollaan sodan keskellä, esimerkiksi jos tulee luonnonkatastrofi, esimerkiksi suurten epidemioiden, pandemioiden keskellä, meidän on helppo turvautua Jumalaan. Gideon ei olisi pelkästään inhimillisellä taidolla ja rohkeudella voinut mitenkään voittaa midianilaisia. Oli selvää, että Gideon tarvitsi Jumalaa. Mutta meidän kohdalla nämä tilanteet on aika harvinaisia. Meillä on mahdollisuuksia päästä eri tilanteista eteenpäin turvautumatta Jumalaan. Ja entä jos tilanne ei olekaan niin epätoivoinen, että me tiedetään varmasti kohta kuolevamme? Nyt mä kysyn teiltä kaikilta. Mä toivon, että jokainen nostaa käden, jos tää osuu kohdalle. Kuinka moni on joskus ajatellut auttaa köyhää, mutta jättänyt tekemättä sen? Kuinka moni on joskus ajatellut maksaa edessä olevan kauppaostokset, mutta ei ole kehdannut tehdä sitä? Kuinka moni on joskus ajatellut pysähtyä tien vieressä olevan auton luo, jolla on hätävilkut päällä, mutta ajanut ohi? Kun meillä itsellämme asiat on hyvin, kuten Gideonilla lopuksi, Jumalaan turvautuminen ja Jumalan mielen mukaisten tekojen tekeminen ei ehkä olekaan niin helppoa. Arjen keskellä me tarvitaan erilaista rohkeutta, yksittäisiä päätöksiä joka päivä. Me tarvitaan yksittäisiä rukouksia joka päivä. Nuorena, kun mä rukoilin rohkeutta ja pyysin rohkeutta, mä ajattelin aina tiettyjä tilanteita. Mä ajattelin, että uskaltaisinpa mä kertoa ihmisille Jeesuksesta, kun kaikista eniten mua pelottaa. Tai uskaltaisinpa mä todistaa mun esimerkillä tehdä Jumalan mieleisiä valintoja tiukoissa paikoissa, kun kaverit katsoo vieressä. Tai uskaltaisinpa mä puhua suurelle yleisölle edessä arkailematta ja hienosti. Mutta rohkeus, jota mä halusin, oli rohkeutta tiukkoihin paikkoihin. Silloin kun olisi pakko toimia, mä pyysin, että mä uskaltaisin toimia. Mutta sitä mä en tajunnut nuorempana, että se rohkeus, mitä mä oikeasti tarvitsen, on jokapäiväisiin haasteisiin, jokapäiväisiin tilanteisiin ja jokapäiväisiin rukouksiin. Että mä pystyisin ja uskaltaisin tehdä Jumalan mieleisiä tekoja. On myös sanottu, että 100 metrin juoksu on paljon helpompi kuin maratoni. Se rohkeus, mitä mä nykyään pyytäisin Jumalalta, on, että anna rohkeutta henkisesti, hengellisesti ja fyysisesti epäterveellisiin kiusauksiin. Jeesus, anna mulle rohkeutta puhua totta. Anna rohkeutta auttaa mummo kadun yli, kun kaikki joutuu odottaa ja katsoon, että mä oon siinä. Anna mulle rohkeutta päästä kassajonossa joku ohi, ja kun siltä puuttuu euro, niin anna rohkeutta, että mä voisin maksaa sen. Jumala, anna rohkeutta puhua ystävällisesti ihmisistä mun ympärillä. Heistä, jotka mä itse näen huonompana. Heistä, jotka mä tiedän, että tekee syntiä. Heistä, jotka on rakentanut elämänsä väärille asioille. Heistä, jotka on pahiten loukannut mun omia tunteita. Anna rohkeutta auttaa, kun ei kukaan sitä pyydä. Jeesus, anna rohkeutta pitää jokaista ihmistä samanarvoisena.
Välittämättä siitä, onko kyseessä peliriippuvainen, huumeiden käyttäjä, nuoria tai vanhoja, heteroita tai homoseksuaaleja, murhaajia, työttömiä tai varakkaita, terveitä tai sairaita. Jeesus, anna rohkeutta, että mä uskallan pitää jokaista yhtä arvokkaana. Anna rohkeutta rakastaa niin kuin Jeesus rakasti. Ja anna rohkeutta, jos tarve vaatii, roikkua Jeesuksen kanssa ristillä. Aidosti hyvistä teoista. Eikä olla pelkuri, joka yrittää päästä helpommalla siitä tilanteesta. Milloin sä oot valmis? Milloin sä oot valmis ole rohkea joka päivä? Olla rohkea joka päivä, eikä vain silloin, kun on pakko. Pelkuruus on hyvin mukava strategia. Ja nyt mä puhun teille rohkeasti. Monesti me uskotellaan itsellemme tai toisillemme, että nyt kun meillä on sotia, niin nyt meidän täytyy toimia. Nyt kun Jeesus tulee pian takaisin, meidän tulee toimia. Nyt kun Israeliin hyökättiin, meidän tulee toimia ja tehdä sitä ja tätä. Nyt kun kaikki ennusmerkit ilmestyskirjasta on kohta täyttymässä, meidän tulee nyt toimia. Meidän tulee olla vahvempia nyt kuin koskaan. Meidän tulisi julistaa evankeliumia ja elää Jumalalle välittämättä siitä, onko sotia, onko loppu lähellä, onko pandemioita, tuleeko Jeesus huomenna tai sammuuko meidän oma lamppu ensi viikolla tai 50 vuoden päästä. Jeesuskaan ei tiennyt, milloin loppu tulee. Jeesus ei pakottanut itseään toimimaan. Jeesus toimii halusta, ei pakosta. Jumala toimii halusta, ei pakosta. Pyhä Henki toimii halusta, ei pakosta. Meidän ei tulisi asettaa meidän mieltämme jotenkin semmoiseen tilaan, jossa me pelätään, mitä tulee tapahtumaan. On vuosi 2024 ja ihmiset on puhunut tämän koko ajan, että Jeesus tulee pian takaisin. Se on totta, se saa meidät toimimaan. Mutta tarvisiko sillä pelotella? Joten pistetään yhdessä meidän pään sisäiset hyrrät pyöriin ja mietitään yhdessä, että tarviiko meidän tietää, milloin Jeesus tulee takaisin. Vai onko ajatuksena vaan se, että me saadaan itsemme pelon kautta liikkeelle, koska haluaminen ei ole tarpeeksi vahvaa. Sillä tiukoissa paikoissa Jumalaan turvautuminen, se on paljon helpompaa. Kun rantatuolissa makoillaan, meillä on eväät kylmälaukussa, kuunnellaan aaltojen liplatusta ja kylmä juoma on kädessä. Mä väitän, että kauhean monelle ei tule siinä vaiheessa mieleen turvautua koko elämällään Jumalaan. Meillä on asiat hyvin. Mutta Jumalan opetuslapsi tavoittelee Jeesuksen kaltaisuutta kaikkina aikoina. Satoi tai paistaa. Kun on suuria ihmeitä tapahtunut. Ja kun me ollaan itse sankareita Jumalan avulla, mutta myös silloin, kun risti viiltää selkää ja kolkata häämöttää. Silloin tarvitaan totta kai rohkeutta seurata, ottaa risti ja tehdä niin kuin Jeesus teki. Mutta Jumalan opetuslapsi on rohkea Jeesuksen esimerkin mukaisesti aina. Ja onneksi me pystytään siihen Pyhän Hengen avulla. Jumala on antanut meille mahdollisuuden olla olematta pelkureita. Niin kuin me tiedetään, pelkuruus on hyvin mukava strategia. Mutta me saadaan Jumalan kanssa olla rohkeita, vaikka pelottaa.
Jumala odottaa meiltä uskoa. Tai Jumala odottaa meiltä myös uskollisuutta arjen keskellä. Päivittäisiä tekoja, jotka todistaa meidän omaa uskoa Jumalaan ja rohkeutta olla hänen opetuslapsi. Raamatussa on sana, kreikan kielen sana pistis. Ja pistis tarkoittaa uskoa ja uskollisuutta. Se usein käännetään Raamatussa vaan uskoksi. Ja jos sä ajattelet tällä hetkellä, että pelkästään se riittää, että sä uskot Jeesukseen, niin sä oot lukenut Raamattua väärin. Mä oon pahoillani. Koska Raamattu puhuu, että meidän tulee tehdä niin kuin Jeesus teki. Meidän tulee Jeesuksen esimerkin mukaisesti koko ajan maailmassa joka päivä tehdä samoja tekoja. Eihän Jeesus sanonut opetuslapsillekaan, että lähetyskäskyssä uskokaa ja tehkää, vaan menkää ja tehkää. Se vaatii päivittäisiä tekoja. Joten sana, pistis, pitää sisällään molemmat, usko sekä uskollisuus. Raamatussa sanotaan usko ainoastaan. Mä väitän, että se on käännetty väärin. Se voitaisiin kääntää myös ole uskollinen ainoastaan, mutta koska se pitää molemmat merkitykset sisällä, usko ja ole uskollinen ainoastaan. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Jottei yksikään, joka hänen uskoo ja on uskollinen, hukkuisi. Gideon oli rohkea Jumalan ansiosta silloin, kun oli pakko. Mutta kun ei enää ollut pakko, niin hän ajautui pois Jumalan luolta. Epäjumalan palvelukseen, kultaisen kasukan palvomiseen. Rohkeus ei ole pelottomuutta, vaan toimimista pelosta huolimatta, Jumalaan turvautuen. Onko meidän pelko itse asiassa nykypäivänä se, ettei olekaan pakko toimia, vaan me saamme itse valita erilaisista pakotteista, erilaisista asioista, riippumatta toimimmeko Jumalan mielen mukaisesti. Keksimmekö me itsellemme erilaisia pakotteita, jotta se saisi meidät itsemme liikkeelle? Toimitko sä halusta vai pakosta? Toimitko sä halusta vai pakosta arjen keskellä? Jos sä oot väistellyt Jumalan mielenmukaisia tekoja ja piiloutunut pakon taakse, sitten kun on pakko tehdä sitä, sitten kun on pakko tehdä tätä, mä teen. Tai jos sä haluat tehdä parannusta tästä asiasta, niin mä sanon sulle, tuu tänne eteen, tuu rukoiltavaksi. Tuu sanomaan, että mä oon epäonnistunut. Sano Jumalalle, mä oon epäonnistunut monta kertaa. Mutta mä haluan olla joka päivä arjen keskellä, kun mulla itsellä kaikki on hyvin. Mä haluan olla Jumala sun kanssa ja mä haluan rohkeutta. Rukoillaan yhdessä. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sä oot todellinen. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sä oot valmistanut meille tien pois meidän pelosta. Ja kiitos siitä, että sun esimerkkiä seuraten me saadaan tehdä sun mielenmukaisia tekoja. Herra, anna meille rohkeutta myös niihin tilanteisiin, kun ei ole muuta vaihtoehtoa. Kun meidän on ikään kuin pakko turvautua Jumalan suhun. Mutta ennen kaikkea, anna meille rohkeutta arjen keskelle. Niihin tilanteisiin, kun me ei uskalleta tehdä jotain pientä asiaa, joka saisi kirkastaa sun nimeen. Pientä asiaa, jonka kautta me voidaan kertoa sinusta jollekin. Pientä asiaa,
joka tuntuu meille niin vaikealta. Anna meille rohkeutta siihen. Herra Jeesus, niin kuin Gideon vahingossa tai eri sattumusten kautta ajautui palvomaan epäjumalia. Me pyydetään, Jeesus, älä anna meille sama osa kuin Gideonilla oli. Anna meidän ymmärtää, että rohkeutta tarvitaan joka päivä. Jeesus Herra, me rukoillaan, että oo meidän kanssa. Anna sun pyhän hengen vaikuttaa tässä hetkessä. Ja kun me lähdetään ovesta tänään ulos, jotain olisi saanut muuttua meidän sydämessä. Jotain olisi saanut muuttua siinä, kuinka me nähdään sut. Jotain olisi saanut muuttua siinä, kuinka me koetaan sun antama tehtävä meille. Jeesus Kristus, pysy meidän kanssa. Anna meille voimaa olla sun kaltaisia. Jeesus, sun nimessä. Aamen. Seuraavaksi otetaan 2 kappaletta. Liity mukaan, nouse ylös, kohota kädet. Oo vapaa ylistää Jumalaa. Lauletaan yhdessä. Yhteinen laulu yhdistää seurakuntaa ja me lauletaan yhdessä Tuli langitkoon. Tuli on Pyhän Hengen vertauskuva ja sitä me tarvitaan. Kansaasi Herra me olemme. Kansaasi Herra me olemme. Nöyrymme ja rukoilemme sua. Parannusta teemme, käännymme. Kasvojasi etsimme uuramme. Sateet lähetään, luodata henkesi. Tuli langitkoon, kansas paranna, luoda ylleni. Sateet lähetään, luodata henkesi. Tuli langitkoon, kansas paranna, luoda ylleni. Tuli langitkoon, kansas paranna, luoda ylleni pyhä henki. Pyhä, pyhä henki. Tuli langitkoon, kansas paranna, luoda ylleni. Sateen kansas paranna, luoda ylleni. Sateen lähetään, luodata henkesi. Tuli langitkoon, kansas paranna, luoda ylleni. Ja vielä kerran sateen, sateen lähetään, luodata henkesi. Tuli langitkoon,
Halleluja. Vielä yksi. Tule Pyhä Henki. Lailla tulen, lailla tulen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos, että kosketat meitä Jeesuksen nimessä myöskin Halleluja. tämän loppulaulun aikana ja uudistat väsyneitä. Kiitos, ja Jeesus. annat syntejä anteeksi, Herra, kun me tunnustamme syntimme, olet uskollinen ja vanhurskas. Uudistat kaikesta vääryydestä ja annat puhtaan sydämen tässä ja nyt. Paranna myöskin sairauksiamme ja anna meidän uudistua myöskin henkeämme myöten tämän laulun aikana. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Lailla tulen, lailla tulen. Tule Pyhä Henki, tule köyhän sydämeen. Tule Pyhä Henki, lailla tulen, lailla tulen. Tule Pyhä Henki, tule köyhän sydämeen. Kaikki sanovat yhdessä. Amen. Ja vielä halleluja.